Joo, eli 17.4. vuonna 1991 Markku Räsänen perusti tämän PUB-Markuksen tähän Merkuria-rakennukseen. Ja itse asiassa tämä PUB-Markus on ensimmäinen liike tässä koko Merkuria-rakennuksessa, mikä aukesi. Kaikki muut on tullut jälkeenpäin. Että PUB on tosiaan vuodesta 1991 kohdellut asiakkaita. No koronan jälkeen tämä yöelämä niin se on kyllä hiljentynyt aika paljon, mutta silleen, että jos tämä pubi me avaamme joka aamu 9, niin joka päivä pubi on auki aamu 9 yö 2, niin meillä on yleensä aina täällä asiakkaita, välillä vähemmän, välillä vähän enemmän, mutta yöelämä on tosiaan rauhoittunut, että tietenkin bändejä ja tämmöisiä esiintyjä otetaan tänne, niin sitten on enemmän liikenteessä, mutta viikonloput tosiaan on hiljentynyt, mutta kuitenkin pärjätään vielä. Ota yksi kortti. Mikä kortti vaan? Katso se, paina mieleen, näytä kameralle. Onko kortti mielessä? Hyvä, sen jälkeen sano seis ihan missä kohdalla haluat. Ja laita kortti siihen, älä unohda sitä ja muistat sen vielä huomennakin. Et se ei huomenna ei tarvii muistaa, mutta sä nyt suurin piirtein muistat, mihin kohti sä laitoit pakkaasen. Ei ole tietenkään alimmaisena eikä tietenkään päällimmäisenä, koska sinä laitoit tänne pakaan väliin sen jonnekin. Ja nyt kokeillaan, kuinka hyvä tuuri sulla on. Jos ei sulla ole hyvä muisti, niin tuurillakin pärjää. Nimittäin sanot vaan heti seis, kun susta tuntuu, että sun kortti tulee. No, kuivat sormet. Tämä vai tämä on sun kortti? Kumpi? Tämä. Okei. Kysymys kuuluu, oliko sinun korttisi pata 6? Pitääkö paikkaansa? Ei pidä. Eikä sulla ei ollut hyvää tuuria. Tai ei ollut hyvää muistia, mutta hei, osaat sä käskeä? Siis osaat sä käskeä? Jos sä komennat jotakin, niin totteleeko sua kukaan? Okei, muistatko sä mikä sun kortti oli? Ja kerrotko ääneen mikä sun kortti on? Hertta 7, se ei ollut pata 6. No sanot tuolle pata 6, että hertta 7. Niin silloinhan, jos se tottelee sua se pata 6, niin se muuttuu hertta 7. Kyllä, ja jos joku epäilee, niin kyllä se pata 6 täällä pakassa on jossakin, tuolta löytyy, että ei ole hävinnyt mihinkään.